Olen Heidi Hynynen ja työskentelen Lapinlandilla SAP-service managerina. Meidän pääasiallinen tehtävä on pitää huolta siitä, että SAP-palvelut kaikki toimii ja niitä kehitetään jatkuvasti tarpeen mukaan. Meille töihin on aina kiva tulla. Täällä pääsee hyödyntämään hyvin laajasti omaa osaamistaan ja samalla saa kehittyä jatkuvasti. Lapilla on paljon globaaleja uramahdollisuuksia ja pidän siitä, että saan työskennellä osana globaalia tiimiä. Se, miten toimiva SAP-järjestelmä meillä on ja miten sitä kehitetään, vaikuttaa suoraan meidän kykyyn palvella asiakasta. Toimiva SAP-järjestelmä mahdollistaa sen, että meidän myynnillä on mahdollisuus antaa asiakkaille ajantasaista ja oikeaa tietoa tuotteista ja niiden saatavuudesta. Lappilla parasta on ihmiset. Meillä ihmiset on ammattitaitoisia, motivoituneita ja meillä tehdään töitä hyvällä asenteella. Pidän myös siitä, että Lappi on perheyritys ja sille pehmeät arvot ovat tärkeitä. Hauskin muistoni on se, kun pelasin lentopalloa Lappin jalkapallo- ja lentopalloturnauksessa. Turnaus järjestetään vuosittain jossain Lapmaassa ja tänä kesänä se pelattiin Helsingissä. Aion osallistua turnaukseen myös ensi vuonna, kun se pelataan Italiassa.